omasta selkään muuten kattomassa. Konna sitten se antoi kilon pelata B2. Samsetupi kuuluu konnamiehelle. Hyppy ja teenpä tämän launcherin! Niinpä. Oi! Konnamiehelle ainut setupi, mikä sallitaan on noin. Uusi. Pilautusraja. Nyt. Huomasin. Te ei oo palannut turnakkaan. Tarvitaan läkisellä. Nei. Lapa. Tää oli Pilon salainen ase. Kannahan on ihan liekeissä.
No mitä sinne vai? Oi! Eipäs keskukkaalla vielä. Kiitoksia. Jaa, että sulla on paljon. Tum, tum, tum. Turan, turan, tum! Joo. No on Konnomaa heittelee paskaa! Minus miljoonilta... Oh, IVS 3 ohaa! No orgasmo! Se superpolvi! More superpolvi! Jesse! Härskeimpiä härskeimpiä. Mitäs ihmettä siellä oikein? Huonoin ratkaisu tuolla maailmassa. Meni palkinto Joensuun, kun tästä... Korjaan. Va veekiä. Solo Brian tekee kuusta. Ei varmaan. Ostettiin uusi. Joo, meni suoraan sen Konnamies on The Tonewen. Konnan herrasmiesmäisesti ottanut kengät pois niin kuin hautajaisissa. Se jalat vaan ikuisesti niin paljon, kun se perkää. Se on vähän kummallista. Kolmen päivän seisomaan hikisiä kengissä. Siis on suoraan mulla naamalle. Ja voi vittu tää. Siis se tuli mies. Fight fire with fire. Vittu. No. Mitä? Oi! Jar! Lentokapteeni perämoottori. Ai. Oli aika aikamoinen kesti. Oi, mikä täkkuri. Ja lisää. Sami nautti kun japimies kuulee. Jar. Hyvä punissi oli kyllä. Oi, superior combo. Justeen. Oi. Hei vittu. Hyvä liike Steveä vastaan.
Kivi saati aika paha paikka. Dorja! Überin ba. Ses kasuja. En se sammor. Pum pum pum. Kyllä kuuma kesti kasse. Kasse vielä kuuma kesti. Maailma ympäri miehiä. Jarru. Rokki. Ympäri sattuu perkeleesti. Oi, mikä se mun tulee. Kompo. Vai tulee yhtäkään hallitaan. Oi! Oi! Supernampako. Oki kätsi. Ai, kyllä meni. Paini takas. 2-1 vai? Will the comeback man make a comeback once more? Comeback. Don't let me down. Don't let me down. Kyllä. Kumpi tuossa kaksikossa on se bitch? Se Steve vai onko se Marduk? Marduk is never a bitch. Ei, sinulle paskaste. Ei kun sinun. Ei pidä tukkia niitä elektrikkiä. Denied! Oh, oh. Super U3. Se nuk. Oi vittu. Jaa, op! Ei onnistuta. Ai! The cheese, man! Ei konna mies. What are you doing? Fui. Hai! Ui! Hei, tag funis! Täysin tarkoituksellinen tagin rankaisu. Se luettiin jo 5 sekuntia ennen täkäystä. Pyritään kassen mättiknolosia kalastella. Counter hitting the counter hitman. Tompot mokataan. Nyt on konnalla paineita. Konna pelkää häviävänsä. Kassi paineita konna. Nyt tehdään, että kaikkea hullua. Törrivo counter-mies! Ui, se oli kyllä tyylikäs. Pelaa Marrukin samalla kuin Steveä. Se oli broken. Puu. Niin kuin on Filokin. Ai, ai, ai. Onneksi Steveä ei tee kovaa. Ei tee kovaa. Oi, loistava. Loistava koneeseen. Puu. Kurja dukki oli sillä seinällä kassuvasta. Voi hieno, hyvä täkäys. Noi se oli option selekti siihen vituun VTS. Ei tommosia ihmisiä oo. Ai, se on. Se martuttaa. Ai. Tää muuten koskee. Ei menny läpi. Hyvä, tää tulee sitten täkätä ja... Mitä tapahtuu? Ui, hyvä low-barber. Kaveri ajatteli, että se meni seinille, mutta se ei meni. Hyvä. Loistavaa. Se änti sen tuu! Ensin hit konfirmataan ja sitten ei onnistunut tehdä... Mitä sä selität? Ensin hit konfirmataan, ei onnistu. Mitä eihän sinulla mitään järkeä? Ei siis. Hitkon firmataan, se ei osunut, niin sitten ei tehdä sitä loppuun. Mut sitten hän kiva kanteli oikein uuden. Joo, saat sen rahallista. Jaa! Voi vasta. Kun blokaplella vaan. Jaakko paino starttia jotenkin. Joutu läviä erää. Eikä tuossa tikussa. No joo. Lisää vaan. Ei oo mä oon myynyt sitä sille. Mä oon antanut sitä sille somaisille. Bum! Siinä nähtiin kylmästi. Hui! Olikin se tuppi! Hui! Sekin oli se tuppi. Mutta millä tavalla? Oi jesu. Ai.
Tässä käy vielä. Vajaa! Se on siinä. Joku huuru tähän. Hei, super. Erittäin hyvin.